No hyvä, mä otan taas nopeen soundcheckin, että Ullises jottaa. Hei. Mä olen Malis 82, tämä pandakarhu vieressäni on. Onkane. Vitu pandakarhu. Tämä on se, kun mennyt ihan niin kuin mä suunnittelin, mutta tämä on varmaankin tosi hämmentävä niin kuin pelailun ajatus sillä, että esitellään toisemme, tai minä esittelen, no joka tapauksessa, ja sen jälkeen tulee minuutti nauramista. Eikö tässä äsken yritettiin aloittaa, ja just kun mä tulin paikalle, tai se painan kanahdus päälle, niin että oota, mun pitää kuulla Taata on tunnusmusiikki. Mitä? No se soi mun päässä, se oli pakkoa. No. Millä vaikeustasolla me yritetään tätä tänään niin kustaa tätä pelailua? Vitosella. Okei. Okay. Me voidaan korjaa se sitten. Koska me viimeksi ollaan kuitenkin pelattu nelosella, mutta mä veisin veikkaa, että akti nelonen menee vitosella läpi. Mistä liian johtuu? Niin. Olisiko se vaikeus pelattu läpikin tuossa välissä? Hys! Eikä, kun tosiaan kävi vähän semmoinen, että mehän pelattiin itse asiassa tässä tämä akti on läpi, mutta siinä kävi se materiaali, kun kampas läpi, niin nimiä mainitsematta, mutta molemmat oli sen verran kunnossa, että siinä oli vähän... Kyllä se oli meikän vika. No, tämä on vähän tämmöinen narkoterror, koska jos ei joku tiedä, niin me joskus pelattiin semmoista peliä, kun narkoterror, se nauhoitettiin, se meni editoista, ja me totesin, että ei vittu, mä olin niin humalassa, että sitä ei oikeastaan voinut julkaista. No niin, nyt kun tämä on kerrottu läpi, niin tässä johtuu, että meillä on saattanut vähän kamat vaihtua ja vähän levelit paukkuu ja niin poispäin. No mut hei, mä tiedän niistä yhtä paljon kuin katsojatkin. No mut joo, akti nelonen, tormit vitonen, uli. Niin. Joo, hitto, mulla on joku mäyrä parkannut kyllä taas kurkkua, että niinku... Se pieni tauta on. Älä helvetti, mä olin just ottamassa hörppyä. Joo, ahoi. Pitäisikö tähän heti kärkeen pistää tämmöistä niin kuin pientä behind the scenes juttua, että... Behind the schemes. Joo, vähän niin kuin nahan alta juttua, että et joo, tuossa oli tämmöistä niin kuin pientä epätoivoa tuon videorimpuiluiden kanssa, ja se johtui ihan täysin sitä, että tämä yksi kusipää nimeltä Honkamies tuossa, Honkanen, meni mulle puhumaan pelissä nimeltä Doom, ja sanoi, että tämä on aika hyvä, sun pitäisi kokeilla. Mä ajattelin, että no vittu, kokeillaan nyt sitten. Haisa, sinä mursun kuulee paska, se oli vähän hyvä peli. No mitä, kuka muka pakotti sut maksaa 60 euroa jostain pelistä? No, Honkanen. Hei, niin jo, tää on se vitun bossi, jota siellä niinku pelkäsit aluksi, että hei, se tulee heti aluksi. En mä pelännyt, vaan siinä vähän semmoinen, että tässä niinku, oli niinku vähän... En mä pelännyt. No ei, mutta se oli tämmöinen editointipelko lähinnä, että siinä on sit se, että missä kohtaa saa kakan poikki. Missä kohtaa pitää rypistää. No aina sen voi rypistää tuosta niin tuon paholaisen naamasta. No, ei se ollut hyvä juttu. No ei ollutkaan. Nyt on muuten taas semmonen homma, että mä oon tätä Diablon uutta seasonia vähän paukuttanut, ja se on tuolla sorsulla. Ja arvatkaa vaan, miten hyvin mä muistan, miten tätä... Helvetin noita tohtoria taas pelataan. Se on sama meikäläisellä. Mä en muista ikinä, että miten pelataan yhtään mitään. Pitäisikö meidän ottaa muuten pieni takapakki heti tässä tämän bossin jälkeen ja vähän käydä lukasemassa ne meidän skillit läpi, koska... Ei. Ne kyllä yllättää sit. Hui! Ja muuten... Missä niitä mökköjä on? Mun pitäis ottaa tossa. Mun pitäis ottaa pikkutiitiä ja saada nuijittu, että mä saisin spavnattua itellä noita... Hei! Legendaarinen joku sauva. Legendaarinen sauva. Etkä vaan niinku dippaa tai löytänyt. Tää on tällainen niinku... Empyrean tautao. No ei tolla oo... Ei toi kyllä linkannu sitä mulle. No mut... Tälleenhän se tapahtuu.
Empyrean Messenger. Et ole tää yhtään mitään. No ei ihan hirveästi, kun siinä ei ole niitä Leguani-propertiisseja. Hmm. Ai niin! Mä puhuin sen, että mun pitäisi mun lemmikki vaihtaa. Mä en tiedä, nyt on hyvä hetki taas niin kun... Niin. No ei sun tarvii Groottia vaihtaa, kun se on niinku normaali. Ei, kyllä mun on pakko, koska mulla on... Miten hyvin toi näkyy tuossa, mutta tommonen punainen nalle. Kyllä se aika hyvin näkyy tuossa noin, ja mietin, että mitä. Joo, se on punainen nalle. Tosiaan tuossa... Vitun tao. Joo. Ei, tuossa tosiaan viimeisemmässä päivityksessä tuli aika paljon noita tommosia kaikkia kosmeettisia juttuja. Että itse asiassa mulla... Ei niin, itse asiassa. Sitten tulikin mieleen customize portraitti, siive. Mikä se on? Noin. Painoinko me edes... Eikä eskin niinku vaikuttanut tuohon keskusteluun? Ehkä. En tiedä. Mutta tosiaan löysin myös itselleni uudet siivetkin tuossa uuden seasonin aikana, että ei ole enää tämmöisiä niinku hohtavia reivisiipiä. En mä tiedä, tavallaan mä tykkään niistä, niistä neonhohtoisista vähän enemmän, mutta näin nyt on kuuminta hottia, niin mitä? Tää mun kilpi lähti hakemaan noita vaaseja. Joo, siis sehän kimpoilee. Jossain määrin ainakin ne... En mä tiedä, eiku oliks sulla se kilpi, mikä lisää jotain kimpoiluja? Jotain pitää tätä... Entä siis niinku hyvä nice crusader ja... Möreempi kuin meikäläinen. Mut ei hirveesti vaadita niin. Niin, no sitä mä olin tässä kyllä juuri yrittämässäkin vittuilla, mutta vittuulit itsellesi sitten. Niin, näitä ei saa vielä rikottua, voi per... hetkinen. Library of Fate, joo, niistä taisi olla. Seven items crushed! Oh joy! Ne 7 itemiin ihastuttu. Kirjallisuutta. Tää on taas tää, että sulla niinku juttu vaihtuu ihan kesken virkkeen. Shiny! Joo, näin meillä tää on aina niinku joku ihme jutunparsi menossa ja sitten yhtäkkiä kun maahan kilahtaa jotain siistiä, niin shiny selkeä, joku ajatus katkee siihen ja filmi leikkaa ja mistään tuu enää mitään. Hei, waypoint! Hei, waypoint! Sama melkein. Se olisi pitänyt vaan sun löytää to. Joo. Mä tässä kävin vähän häntyyliä tässä, kun mä en ole ihan varma, että miten tää yksi chesti, mistä tulee nämä siivet, mitkä mulla on, että jos se spawnaa tässä kampanjankin aikana, niin säkin olisit voinut ehkä saada, no, mutta ei näkynyt sitä kyseistä chestiä. No, hyvä ruveta läyhää tolleen noin. No ei, mutta... Tää voisit ehkä saada, no ei, jos mutta se vaan tulee. No ei, mutta kato, se on aika harvinainen kuitenkin, että mäkin olen metsästänyt sitä ennen kuin ehkä 10 tuntia. Ennen kuin se spawnaa. Me miettii, että 10 vuotta. Niin, no, jotakuinkin. Se tuntui siltä. Mutta tota... Enpäkään silloin sitä niin omivoimessa löytänyt, mutta kutsuttiin yhteen peliin, missä jengi oli löytänyt sen jo. Että sen niin vähän jeesattiin näitä, jotka ei ollut sitä vielä löytänyt. Että en mä käytä niin ihan täysin omin avuin niin hoitanut. Tämä muuten tuntuu aika helpolta. No sen takia, koska me ollaan vaan niin vitun hyviä. No tämä kyllä pitää ihan täysin paikkansa, mutta pitäisikö meidän tuossa... Hei, nyt Transmog, mistä? Niin tuolta urpolta tippuu joku kilke, valkoinen kilke, mistä tulee joku transmokki. Eli mä en kuollakseni eikä kyllä muista, mikä se oli. Hand of Despair. Minkälainen? Onko se oli vissi joku maila? Unkkimaila. Niin. Joo, koko ajan. Eikä kun heti! Mut toi mikä mulla on, toi Butcher's Carver, se on niin, että just toi Butcher on yksi legendaarisimpia ekan Diablon ensimmäisiä isoja pomoja. Se on vieläkin ihan mieletön se, miten sen kohtaa. Se on sellainen niin kuin pieni huone, mikä on täynnä seivästettyjä ja teurastettuja niin ihmisiä. Siitä se niin kuin alustus sille kohtaukselle oli aika kova. Joo. Ilmeisesti. Koska siis edelleenkään mä en ole Diablo 1 pelannut. Puhutaan jostain niin kuin pahiksesta, en tiedä, kun se ei välttämättä hirveästi iske, mutta sitten kun ekan kerran sen kohtaa, niin sellainen isokokoinen mörsseri, jolla on niin kuin ihan helvetillinen lihakirves huoneessa, joka on täynnä seivästettyjä niin kuin ihmisraatoja, niin kuin lähtee kimppuun vaan siitä, niin se toimii. No, hönkäsepä se, niinhän se hönkäsikin. Noniin. Honkanen hönkäsi.
On se töissäkin, kun puhuu, että niin oli joku lappu, että jos tulee jotain honkkeleita, niin minä mietin siinä, että mitähän vittuulua tämäkin taas on. Se on sitä vittuilua. Siis ei se liittynyt minuun mitenkään, mutta siis niin kuin ylipäänsä sana joku honkkeli. Mitä vittua? Joo, no nimimerkki pitää valita vähän silleen, että se tuli no, no miten saatana minä ei voi nimimerkkini valita, koska se on mun sukunimi, saatana. No, muun muassa paremmin. Näin vaiskaan. Tuossa tuli joku, linkkasko toi sulle tota mailaa? Ei tossa kyllä... Joo. Linkkas, mutta en mie kato sitä, koska ei minua kiinnosta sun aseet. Niin, no ei, mutta sille, jos haluaisin, että... Mua kiinnostaa tappaminen. Kuunteletko nyt hetken apina? En. No, ei kelpaa vittu mulle. Sitten. Katoin no, ei, sen aseen, ei kelpaa. Niin, mutta kuunteletko nyt kuitenkin loppuun asti vaikka... Mulla on muuten inventaa täynnä. Niin... No, en mä sellaisia tarvii, en mä tuu niitä käyttää kuitenkaan. No... Tiedät, että mä haista vittu, ota varalta. Noniin. No. Vittu. Ai sä et ottanutkään sitä... No nyt transmog, niin. No niin. Jos mä pääsisin käymään kaupungissa, että tapas sienen mörköt. Mörköt. No mä tuun käymään kanssa siellä kaupungissa. Joo, mulla on inventaario vaan ihan täynnä. No. Mä en pysty ottaa oikeesti mitään enää. Pieni tao tao. Vitun tao tao. Pieni runkari se on. Itse asiassa viimeis kun mä olin Tao Taon tunnariin kuullut, niin se oli mikäköhän Saamari kotimainen joku DJ se oli, millä oli joku ihan himmeä remiksi aiheesta, et se... No, sen nimi tulee mulle mieleen ennemmin tai myöhemmin, mutta se oli kuitenkin... Hitotta jää häiritsee minua. Joku kotimainen, mikä niinku jossain niinku DJ-keikällä oli jossain niinku ilmeisesti välisoittajana vetänyt Ei vitun välilyönti, lähti taas niinku puheetkin pois. No voi ei. Painon vahingossa. Niin, niin anyhow, se oli jossain niinku välisoittona sen keikalla veivannut sen tautaan, niin sit sillä on kans toi DuckTales, sen Nintendo-pelin se Moon Theme. Aika tiukka niinku esitys siltä, että... Mä en ollut lopulta tietää, onko se niinku miten paljon sillä niinku omaa matskoa, vai vittu! Miten... Vittu! Mitä?! Sä unohit, että pelaa hyvin. Mä unohin ylipäänsä, että pitää pelaa. Hmm. Se on se, kun sun pitäisi aina olla vieressä tappamassa noin mököt, niin vittu luotan siihen, että sä tapat kaikki ja mie vaan seuraan. No kyllä mä nyt niinku ajattelin, että säkin osasit jotain. En vittu osaa! Se on saatana... Siis mille, mistä mie sulle maksan? Et mistä? Hyvä muisto. Hyvä huomio muuten. Mä oon vaan mukana tässä näin. Joo, tonne kuuluis mennä, missä vilkkuu toi härrelli, mut kai me nyt putsataan tää kenttä, koska täällä voi olla juttuja. Ei sillä naista saa siltikään. No mut kannattaa yrittää. Vittuna, vile lesion, vile lesion, mie luin, et vile lesbian. No siinä olisi kyllä ihan hyvä lähtökohta niinku Diabolon pornoparodialle. Itse asiassa pornoparodioista niinku asiasta kukkapurkkiin. Tuossa oli entisten koulukaveritten kanssa sitä pientä keskustelua. Älä kysy mistään kimpos, mutta siinä oli tavallaan se juttu lähti tuosta, ootko tulossa? Joo. Ei silleen. Tulemisvitsi. Joo, tulemisvitsi. Mun miehen niinku hoidin noin parit mököt tuolta noin ja mä joudun käyttää kaikki mun erikoiskyvyt, että mä saan ne pikkupaskia tapettua. Siis joka vitun tapauksessa, niin se jotenkin lähti tuosta Human Centipedeistä, että onko sitä pornoparodia? On. On. Mutta sitten se jotenkin, juttu jotenkin siirtyy siihen, että miten se olisi niin kuin joko... Hito, mä en kuolleksi ennenkaan muista, mikä vittu se aasisilta oli, mutta se oli jotakonkin semmoinen, että niin kuin yksisarvisista semmoinen samanlainen niin kuin jono. Täällä on happeningkin. Että niinku, et olisikohan tämä niinku uusi juttu, että niinku yksisarvisten niinku tämmöinen sentipiidi. Sekin oli tehty jo. Niin.
Se on, kyllä paras on kuitenkin Human Sent iPad. Sorry, Kyr! Okei, nyt joudut vähän pohjustaa, koska mäkään en ole tunnet tätä. En ole kattanut aikoihin. South Parkissa on jakso Human Sent iPad. Apple vetää sellaisen, että kai sä luit nyt noin niinku käyttäjäehdot, että kun sä hyväksyt ne, niin me voidaan käyttää sinua kaikkeen tutkimuksiin. No mutta niin se menee. Ja sit Kyle joutuu sellaiseen Human Centipede-juttuun siinä. Wow. Itse mä en ole muuten se Human Centipedeä niin kuin nähnyt. Et mä oon niin kuin netistä nähnyt tämmösiä pieniä klippejä. Mä tosiaan, että niin kuin, tää keskimäärin riittää aiheesta. Kyllä mä katon huonoja leffoja, mutta joo, en oo itsekään kattonut sitä leffaa. Mutta se vaikutti jotenkin semmoiselta niin keskinkertaiselta, että siinä on niin kuin se yksi idea, mikä on se shokkiarvo. Ja sen jälkeen siinä leffassa ei enää niin kuin mitään. Sellaista niin kuin järkevää. Joo, no, minä sanoisin, että minua ei kiinnosta nähdä ihmisiä, joilla on naama toisen perseessä ja ne joutuu syömään sen toisen paskaa, että sille, mulle riittää toi ideana. Sä katsot vaan huonoa pornoa. Nyt oli sen verran hyvä hiljaisuus, että mä otan ton voittona. Me yritin taputtaa mun pöytää tossa noin niin kuin, silleen, niin kuin slow clapina, mutta se taputtaa ei välttämättä pippeliä. Kuulunut. Mitä? Sä... Joo, nyt ollaan niinku huono jutuna alkulähteellä, mä tiedän. En mäkään kyllä oikeastaan tommoista niinku... Seli, vitun narkoterror. Joo, selisten shaisse porno, mutta joo, ei. Itse asiassa... Niinku shaisse pornosta tulee mieleen vaan se, että aikanaan kun oli Kazaat ja nää Napsterit ja nämä näin, niin... Me aikanaan niin Kazaan kautta latasin pätkän, jonka kuvaus oli definitely will make you puke and throw up. Niin sitten oli siellä, videossa oli kolme naista kallion päällä. Ja no, ei tätä voi kyllä kiltisti sanoa. Ne jumalauta kusi toistensa suuhun ja söi toistensa paskaa. Se oli ajalta ennen Two Girls One Cupia. Me mietin, me silloin pystyi kattoo se silleen, että jaa, ei mitään. Mut sitten joku Two Girls One Cup niinku pari vuotta myöhemmin on silleen, että... Pari. Se oli pari vuotta myöhemmin itse asiassa se no, pätkä. Mutta siis niin kun, eihän tolle niin kun, shaisse-pornossa niin kun mitään uutta. Että niin kun, jengihan on tehnyt sitä niin kun, ties mistä asti. Niin kun, siitä asti, kun on niin kun, ruvettu... panemaan ja ruvettu paskomaan, että ei siinä. Niin, et niin kuin siinä mielessähän niin kuin kaksi tyttöä ja yksi kuppi, niin ei siinä ollut mitään uutta, eikä niin kuin missään näissä muissakaan shokkivideossa. Joskin muuta täytyy ehkä sanoa, että... Se on hyvä, Maliks. Tytöt, jotka syö paskaa, me ei kiinnosta, sitä on ollut jo aikaa niin, sitten. Tämä on niin nähty. Mutta samaan meininkiin lähtee se, että... Meikäläinen kun lataili pätkiä Kazaan kautta, niin silleen, että joku Princess Mononoke, mitähän hentai tää on? Ei se ollutkaan. Mie jää katsomaan talkoiselle toteamaan, että ei vittu, tää on muuten helvetin hieno leffa. Se oli se, mikä meikäläisen niin tutustutti täysin Miyazaki-leffoihin. Se on hyvä, mie luulin, että se on jotain vittu hentaita. Mutta me ollaan lapsena myös kattonut ton Porco Rosson tosi usein, koska se on niin näkynyt... se punainen sika. Se on aika jepa. Mä muistan nähneeni se joskus juurikaan mitään, en kyllä muista sitä niin kauan. Silloin kun Pentuna sen näki, niin eihän sitä tajunnut, että se on joku niin kuin tietyn tyylinen juttu. Vaan että... No ei sille tyylille ollut merkitys. Se tarina oli se, mihin niinku kiinnitti huomiota. Tai niinku, tapahtuma. Silloin kun mä näin sen, mä en nähnyt kovinkaan... Niin kuin... alusta lähtien ja mies sain jonkun leguani amuletin. Rontti. Tää kun mulla on tässä niin pitkän aikaa niin ollut joku juttu, mitä mä oon yrittänyt saada kerrottua, mutta... Niin! Ja tuossa Kazaasta kun puhut, mikä oli niin kuin, tosiaan neljä, jotka ei tiedä, niin se oli siellä niin internetin kivikaudella. Niin se oli tällainen tiedostojen ekosysteemi, mikä oli vähän niin kuin torrentit, mutta se oli niin kuin se, että jokaiselle... Että se niinku haitset tiedostoa yhdeltä henkilöltä. Ja se niinku kertoi vain niinku tämmöisen julkiseen palveluun, mitä tiedostoja sillä oli. Karkeasti näin. Niin. No sinänsä se oli DC++, tai DC oli enemmän sellainen. No, mutta siis Kasa oli enemmän vähemmän sama asia.
Mutta se niin. Kasa ei ollut vain niinku, et siinä ei ollut semmoisia niinku omia niinku tiedosta niinku hubeja, vaan se on se niinku ilmeisesti yksi keskitetty. Ai perkele. Hubi tässä tapauksessa tarkoittaa palvelinta. Joo. No siis joka tapauksessa, niin tota, joskus tota, teininä, kun sitä kasaa tuli käytetty, toki mulla ei ollut silloin internetiä, että kaverullana vaan perseiltiin siellä. Ei kun oikeasti. Meillä oli yhdessä vaiheessa tylsää, niin me löydettiin joku tämmönen ihan vitun raivostava joku farkkumainosrallatus. Se kulki silloin nimellä joku JC Reklam. Se oli joku... miksi mä tämän muistan, mutta se on niinku vähän aasialaisen kuulan, mutta se oli se joka tapauksessa farkkumainos ja se oli niinku tosi raivosuttava. Me nimettiin sen tiedosto niinku Britney Spears sucks lesbian cock. Jengi haki sitä kasasta niinku niin saakelista. Siinä ei ollut niin mitään järkeä siinä koko tiedoston nimessä, mutta jengi vaan haki sitä. Me muistan, että tuosta tuli kans toi mieleen DC-t ja nää DC++ ja nää, kun ne oli just silleen palvelimien kautta hoidettu tiedostonjako juttuja, missä aina oltiin niinku yhteydyksessä siihen palvelimella olevan henkilön koneeseen itse asiassa just silleen, että se on jakanut joku tietyn osan sen kiintolevystä kaikille, niin jossa palvelimella ruvettiin tappelemaan siitä, että mikä on oikeutus sotaa ja mikä on koston ja kaiken näiden juttuja. Että mä muistan vaan, että kun puhutaan siitä, että etkö sinä niin kostaisi, jos sun veljelle tehtäisi jotain, niin poispäin. Mä puhun jostain jollekin vitu palestiinalaiselle sille, että niin kosto on kyllä sellainen sille juttu, että niin eye for an eye will make the whole world go blind. Niinhän se tuuppaa tekemään. Niin. Siis kun se kosto tulee aina kiertämään. Siis silleen, että en me siihen muuta voinut sanoa silleen, että me sanoin, että totta kai minä itse haluaisin kostaa, mutta ei se käytännössä kuitenkaan mitään auta. My avain! Hey, infernal machine of... Joku leguaani tuli tossa. Se on niitä avaimia, mitä me sitten käydään kampanjan jälkeen katsomassa, mitä ne tekee. Ei pidä tallessa. Joo, hei, muuten kampanjan jälkeen meidän pitää katsoa se spessuleveli. Ihan vaan sen takia, koska se vitun äänimaailma on ihan niin kieno. Mennäänkö me kohta tonne noin niinku... Joo, mennään. Tää on vähän niinku silleen, että hei, täällä on joku punainen portaali, joka johtaa helvettiin. Mennään katsomaan. Helvetistä puheella. Nostaanko mä kissan pöydälle? Onks sul kissa? Tuo oli pakko olla noin siis huono. Nyt oli niin huono juttu, että mä melkein voisin pilkkaa sinne, mutta toisaalta sä oot sen näköinen kaveri, että sä teet sen jo itse. Niin, milloin sä oot viimeksi nähnyt minua? Mä oon Facebookissakin varmaan pari vaan vuotta. Joku Deadpoolin naamarilla. Hei, tuosta näkemisistä tuli mieleen se, että me ollaan se yksi kerta, kun me nähtiin, niin se oli hienoa. Tuskassa joskus toistakymmentä vuotta sitten oli toi Turmion kätilöiden keikka. Se oli ihan vitun silmät seipäänä siinä Darlo-kännissä. Ja se, mä en muista tätä tilannetta ollenkaan. Me nähtiin silloin joskus 2004 tai 2005 Tuskassa. Oli tulossa Turmion kätilöiden keikka ja kummatkin on ihan vitun darrassa siinä. Sitten kun se keikka lähtee päälle, niin kyllä nää hoitaa sen darran pois. No siis siis mähän on niinku ihan Turmion kätilöt mies niinku alusta loppuun. Joskin mun täytyy kyllä niinku kaiken rehellisen nimissä sanoa, että niinku niitten pari viimeistä levyä on ollut kyllä niinku mien on tykännyt niitten touhusta ton Pirun nyrkin jälkeen. Se on viimeinen, mikä meikäläiselle toimii. Nyt on sanoa, että mä oon niin fani, että mä muistan suoraan, mikä oli se seuraava levy Pirun nyrkin jälkeen. En muista. Ush. No mutta Ushissa, siinä oli ihan asiallisia ralleja kyllä, että... Mä en silti itse tykänny. No mut sä et oo fani. Mojo! No mä tykkäsin ihan törkeästi niinku hoitovirheestä, kirosanasta ja sitten tosta Pirun nyrkistä. Mut se tyyli muuttuu ihan täysin. Ihan kun nämä jätkät on vetänyt vaan jotain piriä koko ajan ja muuttunut sitten johonkin vitun Kuopiometalliksi pelkästään. Kuopiometalli. Siinä on hyvä genren nimi kyllä. Siis siellä on niinku
ei mitään niinku oikeesti niin, tarkoitusta niinku meillä Göteborgin heivikin, että... No ei oo tarkoitus solvata Kuopioon missään nimessä, se on hieno paikka, mutta se, vähän sellainen junttimetalliksihän se muuttu. Sellaiseksi, että me siinä... alaspäin sitä. Joo. Mut siinä niinku katosi jotenkin sellainen niinku tietynlainen niinku sellainen yleismallinen hieno siinä niinku väkivallassa ja näissä, vaan se muuttui vähän niinku typeräksi. No siis typerähän se oli alun perin. Ootsä nähnyt niitten musiikkivideot? No olet nähnyt. Oon nähnyt ja on ollut niitten keikolla. Yksi parhaimmista keikkakokemuksista on ollut, kun parhaan ystävän kanssa on niinku toinen jalka niinku lavalla eturivissä vetää niinku samaa mikrofonia raakapöön kanssa. Pöö. niin, raaka pöö. Honey pöö. Mut se oli silleen, että mie en pystynyt viikkoon puhumaan kunnolla. Mun ääni meni niin vitun rankasti. Olen kyllä myös niin kun huutanut kyllä ääni kehäksi Turmien Kätilöiden keikalla. Se on mulle kyllä niin kun, tavallaan aika rakas bändi, mutta... kyllä niin kun, mun mielestä vähän niin kun, snaristi läsähtänyt viime aikoina, mutta toisaalta... Ehkä se on vähän niin kuin kaiken kanssa on niin kuin elinkaari, että jos niin kuin, olisi se niin kuin asia, mikä hyvä, jos niin kuin yhtäkkiä niin kuin keksit, että niin kuin, jumalauta, suklaa on hyvää, niin sit se niin kuin vedät se suklaata kaksin käsin silleen niin kuin 1,5 vuotta. Milloin se selkeä seuraavan kerran syöt suklaata, niin kuin silleen, että sä nautit siitä oikeasti? Se voi olla, se suklaahan ei välttämättä muutu mihinkään, mutta sä oot ehkä ottanut vain itse yliannostuksen siitä. Niin. Pitää kohta käydä. Varmaan pissaamassa, että jos me tapetaan toi paskiainen ja pidetään pientä... Ei tätä tarvitse tappaa, mutta voidaan lähteä tästä niinku vaikka suoraan. No joo, kun mä haluun. No mut kun sä et saa. Perkele! No sanoppa muuta kuule. Mut tosiaan kato, waypointti, käydään kylillä. Joo. Mennään kylään. No joo. Johan oli kaupassa käynti taas sekin. Uudet lelut ja mitä ne jää käteen. No, ja hyvin vähän heti. Onpa muuten ruma naama tuolla. Kiitos. No et sinä ollut siinä videolla. No en tiedä, olitko. Mä olin nuori ja mä tarvin sen rahan. Mahtavaa. Tiedätkö mitä, mä muuten vastaan just, että mä vaihdan yhtä leguaania tuossa kaupungissa käydessä. Mä sain ihan himmeen boostin yhteen skilliin. Hei, otinko Leija! Otinko sen skilliä käyttöön? En. Hei, tämähän on joku vittuileva Leija. Niinhän se on. Oikee Leija, sehän on. Mä joudun nyt vaihtamaan akun mun sähkörökiseen ja kuolla tähän näin. Kiitos. Se oli muuten maailman paras hetki kyllä tuohon. Mä olisin kyllä ehkä voinut varoittaa tosta, mutta ei millään pystynyt. Onko silloin mitään väliä? Mä olisin kuollut joka tapauksessa. Mikä vitun pässinpää mulla on tässä kirveessä? Tää on just tää Butcherin... Butcher's Cave. No, kun se tässä pelissä tää Butcherin oli semmonen niin kuin ihme pässinpäädemoni, hirveä läski tosin. Niin sen turpahan siinä kärjessä on. No läskihän se oli siinä niinku ekassakin. No en tiedä, en oo pelannut. Mutta joo, mä tässä vähän vaihtelin skillejä, mä en enää oksentele. Mitä hauskaa tässä pelaamisessa sitten on? Pitäisikö meidän lopettaa vai? No pitää se, ei tästä tule enää paskaakaan. Soltun kulli taas yrittää nyt on niinku, niin, siis, nyt on niin suolainen kulli kyllä. Tapoitte minut, kun en ollut enää tarpeellinen. No vittu, mä olisin tappanut sinut ennen kuin sä edes puhuitkaan, saatana. Niin. Vittu, kun huuttelet siinä. Se eli meidän kanssa paljon pitempään kuin minä olisin antanut. Saatana mulkku. Ja mut ethän saa antanut. Niin. Pitiks meidän pelaa, kun puhuu Doomista? No, kai me ehkä pitäis. Otetaanko tää Next Tempore peliarvostelu? Ei mennä muuten vielä sinne. Se vaikuttaa siltä, että sinne mennään... No, en mä tiedä. Tarvitsis meidän lopulta yhentää kaikkia kenttiä? Ei varmaankaan. Hei, kirja! No hei, Paragoni! No en tiedä, vittu. Mennään jonnekin. Katsotaan, mitä tapahtuu.
Niin, tota... silleen me on pelannut tätä vittu alusta lähtien. No niin, no niin. Anywho. Niin. Puhutaan hetki Doomista sitten, niin tota... Se on hienoa, että siinä on edes sen Snapmapin kanssa se moninpeli, koska se tuntuu silleen tietyllä tavalla, niin, co-oppi, toimii jotenkin edes. Joo, mutta siis olisi vaan kiva saada semmoisen niin kuin... Oikea kampanja co-oppi esiin. Niin, tai edes niin kuin, että olisi niin kuin, että voisi ketjuttaa vaikka N määrän kenttiä niin kuin edes niin kuin jossain määrin kampanjaksi. Niin. Mutta on just sellainen, mitä minä alun perinkin kritisoin sitä... Jäätä! Vittu! Snapmap-ideasta alun perinkin, että se ei tule toimimaan niin kuin se saisi toimia. No joo, mutta kolikon kääntöpuoli on se, että se on helppo. Sillä voi todella helposti tehdä kenttiä. Ja, niin. Ja se on se, että noin niin kuin konsoliväen tekemät kentät on myös niin kuin PC-pelaajille saatavissa ja sama toisinpäin. No, pitun hienoa. Sitä just oli sanomassa, että se on just vittu tehty helpoksi konsoliväelle, jonka... Panostusta modimaailmaan ei hirveesti tarvita. Mä sanoisin, että ihan mieluusti jotain vastaan, mutta kun niillä ei ole ohjaimia, millä tehdä sitä. Koska ihan oikeasti niin. Pärillä ei tehdä siis, modeja, piste. Siis silleen mie toivoisin, että jotkut tyyliin niinku Bethesdan Skyrimit ja kaikki nää pelimoottorien pelit sais modit PC-pelaajien tekeminä ne saa ihan nykyään. Konsolille, mutta... Ne saa nykyään. No, hyvä. Ja siis se on ainut juttu, mitä niinku toivois tuossa modikulttuurissa, että ne tehdään kuitenkin PC:llä, jolla kuitenkin pääsee tekemään pikkasen monipuolisemmin kuin millään konsolilla noita modeja, mutta koska työkalut. Mutta tuossa kun pitää mainita, että foorumeja seuraan, niin tässä on sellainen niin kuin pieni kolikon kääntöpuoli. Nämä konsolipällit, ne niin kuin, sori, mä nyt vähän käytän tästä niin kuin alatyylistä termiä tälle, mutta tässä yhteydessä niin kuin, tämä on niin kuin oikeutettu, koska nämä yhdet konsolipällit, no yhdet ja yhdet, mutta tiedät mitä tarkoitan, niin tota, käy ulisee foorumeilla, että niin kuin, vitun urpat, mä oon maksanut tästä pelistä, tehkää tämä modi myös konsoleille. Vittu, te olette huonoja ihmisiä, kuolkaa tulessa. Se, ymmärrättekö, että nämä ihmiset tekee näitä niin kuin, omalla vapaa-ajalla, ne ei ole mitään Bethesdan palkollisia. Hmm? Niitä ei kiinnosta pätkääkään, jos olet maksanut pelistä. Niin. Ja myöskin niin, että kaikki modit ei ole myöskään käännettävissä konsolalle. Koska osa niistä saattaa vaatia vähän niin kuin järempää modaamista siihen peliin, kuin se, että vaan tiputat ne modin tiedos paikalleen. Ei saata, mä oon ihan jumis täällä, selviä. Tapoin ne, saatana! No mutta joo. Et niinku, jos miettii tämmösen niinku vaikka... Mitä? Tappoinko me enää muuten oikeesti itse? No kyllä mä vähän autan. Niin, mut tota... Älä nyt keskeytä! Mut tosiaan se, että kun kaikki nää niinku Skyrim-modit ja muut vastaavat, niin siis eihän ne oo niinku suoraan niin. Vietävissä konsolille. Koska konsolilla on kuitenkin... Ne on ollut niinku... Minkä ikäistä nää nykyiset konsolit on? Et on niillä joku muutama vuosi ikä. Ja ne ei ollut silloinkaan niinku PC-hän verrattuna niinku mitään ihan hirveä huikeeta. Kyllä ne taitaa olla tällä vuosikymmenellä kuitenkin, että 2014 olisiko niitten niinku syntymä. No niin, mutta joka tapauksessa Box, kuitenkin aika paljon rajallisempi määrä muistia. Ja PS4. Eikä kuin Xbox One. 360 niin, vähän niin, vanhempi. Joo, sori, sanoin väärin. Tarkoitin no One. No anywho. Niin tota, kun ei niissä niinku ihan rehellisesti ole resursseja mihinkään semmoiseen vaikka isompiin tekstuuripakkeihin johonkin Skyrimiin. Et kun se peli pyörii jo valmiiksi 30 frameissa, kun oletan, en ole pelannut konsolilla, koska... Hei, kirja! Joo, ja tässä on bossi. Blue Shine! No vittu, tapas! No, vähän tapoin. Niin anywho. Et tosiaan, se konsolilla on kuitenkin niinku aikaisia paikkansa, mutta niinku ne edellä niinku ihan oikeasti ajeta ehkä ihan kaikkea samoja modeja, mitä PC:llä, missä niinku kuitenkin suorituskyky on niinku enempi vähempi rajoittamaton. Ja se, niinku siinä mielessä, että sä voit ostaa sellaisen PC:n, kun sä haluut, mutta sä et voi ostaa sellaista konsolia, kun sä haluut. Sä voit ostaa tasan sen, mikä sulle tarjotaan, joka on ihan hyvä. Se tekee sen, mitä myyntipyhässä luvataan. Ei yhtään sen enempää. Mutta sitten taas niinku PC:llä sä voit niinku mennä äärimmäisyyksiin ja maksaa sit niinku ihan järjettömät määrät rahaa, että se suoriutuu kaikesta. Sehän konsolien toi niinku myyntivaltio on, että se niinku käyttää kaikki resurssit tarjoamaan sen, miten se pystyy niinku ihan täysin sulle, mitä se tarjoakaan. Mikä on hyvä? Niin, ja se on aika easy. Hmm.
lopun viimeksi. Et se ei vaan niin kuin sitä, että niin kuin sun ei tarvi olla oikeasti miettiä sitä, että tarvitsi sun päivittää näytönohjelman ajurit. Mikä on konsolit yksi myyntivaltti, mutta... Konsolit nykyään onneksi päivittää ihan itseään, että se kans, että niille se softa päivittyy koko ajan kanssa. No, saat sen saman asian menemään Windowsillakin, mutta mä en luota siihen niin, Windowsin automatiikkaan, no, koska se on ihan vitun kyrvästä. No Windowsin automatiikka yrittää puskea Windows 10 nykyään, että no, ei. Olen käyttänyt jonkun aikaa, on tää ihan hyvä, joskaan ei mitenkään ihan mielettömän tarpeellinen. Niin, no en mie 7 vaihda kuitenkaan 10, että... Mut joo, niin, mut joka tapauksessa et sä niinku sitä päivittämisrumbasta päässä lopuviimeksi mihinkään. Silloin kun se konsoli sulle sanoi, että nyt tarvii päivittää joku PlayStation niin Network tai muut vastaavaa, niin se istut joka tapauksessa siinä. Se on pakko päivittää, huom. PC:llä sitä ei oo pakko päivittää. Niin no... Siis jos niinku sanopa toi Steamille, että silloin kun sulla on joku peli, mikä, millä on päivitys tulossa, pelasta ilman, että sanoo, että se päivitys, mikä se on jonossa. Ei se sitä asiaa mihinkään muuta. Mutta henkilökohtainen mielipiteeni, että mä tykkään enemmän PC:stä, koska mä ymmärrän näistä asioista. Mä tiedän, miten tää homma toimii. Ja sitten ennen kaikkea mä saan paremman suorituskyvyn PC:n puolella, koska mä oon oikeesti lyönyt sitä rahaa tähän kiinni, koska mä tykkään sit paremmassa suorituskyvyssä. Jos minua ei kiinnosta, jos mä pelasin konsolilla. Siis mä en tiedä, minkä takia me puhutaan niin kovaan ääneen näistä asioista, kun... No kun ihmistä ihan... ei vittu ymmärrä. Ymmärräksä? No ei hei, vaiskaan. Ymmärtääkö ne niin sen jälkeen, kun me puhutaan tässä kovaa ääneen? Hei, mitä kovempaa se huutaa, sen paremmin ne ymmärtää. No ei vaiskaan, mutta meidän piti puhua Doomista. Tää lähti vähän niinku raiteille. Siis tää on just se sama, että kun pitää puhua jostain, me puhutaan jostain ihan muusta. Ja missä sä oot autossa, saatana? No mä oon vähän matkan päässä, oota. Vittu, nää yrittää tappaa minut! No juo potikkaa. En mä ehdi! Koska mä oon juonut jo. Saatana! Nää oli tavallista... kovempia. Me ehdin just niinku 5 sekuntia aikaisemmin ihmetellä, että hei vittu, tapoinko me jotain porukkaa ihan yksin, mutta sitten tulee tollanen lössi, joka yrittää tappaa minut. Mut tiedätkö mitä, ehkä tää oli sulle oppitunti aiheesta. Ai spit. Tässä niinku... Kootko sä huomattu, minkä mä linkkasin sulle? Death lesson, joo. Mut mie mietin vaan sun koko ajan, nauraa että... tässä kohtaa sillä niinku tosi niinku... Tiedätkö mitä mie niinku mietin niinku silmissäni, että pelaa paremmin nyyppä. Mutta ainakin, me voitais pelata sitä Doomia, sitä Brutal Doomia, tai Project Brutalityllä, jolla se on ihan niinku monenteen kohan potenssiin, se on se touhu. On uusia joo. Mököjä ja kaikkea sitten mie voisin sanoa sulle, että pelaa paremmin nyyppä ja tapanne. Niinku ne kaksi perusneuvoa, mitä sulle pitää antaa. mä yritin tota... Justhan mie kans niinku annoin sulle saatana niitä neuvoja, että tapan nää mököt, jotka yrittää tappaa minut. Perkele! Saatana näitten kanssa, kun mie yritän tappaa näitä, niin näitä tulee vittu 10 lisää tänne. No pitäisikö sen pelaa paremmin? Mä yritän, mutta kun en mä pysty. Tää on sun peli, ei minun. Pelaa paremmin. Vittu, no ei vaikka, mutta juman kautta, niinku... puhutaanko me jo oikeasti Doomista, tästä uudesta? Ei vielä, kun sulla on Paragonit 728 ja mulla on 123. Mitä tää kertoo? Kumpi pelaa tätä näin enemmän? Saivartelua. Doomissa ei ne näy. Mulla olisi varmaan 10 000 ja sulla 15. No se on kyllä ihan totta. No joo, mutta ei mut siis... Mut joo, se niin. Uusi Doomi. On se aika hyvä. On se aika hyvä. Se siitä. No joo. Vähän laajennetaan, että niin kun, mä olisin asetta kovempana, jos mulla olisi mahdollisuus pelaa se kampanja co-oppina läpi. Myös sitä mahdollisuutta ei ole. Se on mun mielestä niin kun tosi syvältä. Tämä on tylsää. Ja se olisi ihan ok, jos samat kartat voisi tehdä snapmapissa. Ei pysty. Mut kun ei voi. Ja tosiaan, niille, jotka tietää, Snapmap on siis tämmöinen kenttäeditori, mikä on niin kuin siinä pelissä. Ja siinä on tämmöisiä niin kuin valmiita karttapaloja, mitä sä voit niin kuin palapelityylisesti niin kuin sommitella, että tämä menee yhteen, tohon tämä mahtuu, tohon, ja sitten sä voit laittaa sinne örkin tohon kohtaan näin.
mutta sä et voi niin kuin esimerkiksi määritellä itse se, että mä haluan tähän huoneeseen portaat, mikä kiertää tohon suuntaan. Ei, niin, se ei ole mahdollista. Tai määritellä, että miltä se kartta näyttää tai se palanen näyttää, niin sehän siinä on. Niin. Kritisoin jo ennakkoon itse asiassa tuota Snapmappia just sen takia, koska se on palasista koottua vitun palapeliä, että ei se ole oikeaa modikulttuuria, että annetaan sellainen työkalu, jolle tehdään silleen, niin kuin valmiista palasista tehdään joku kartta, no, vaan joo, että päästä tekemään alusta lähti itse. Joo, mutta sitten taas niin kun kollegan kääntöpuoli on se, että se on niin kun todella helppo. Ja niin kun verrattuna aikaisempaan Doomiin, kato, sä et ole varmaan näihin niin kuin kuokeihin tai tällaisiin niin kuin kenttien tekemiseen perehtynyt. On mie itse asiassa yrittänyt tehdä alkuperäisestä Doomista ja kuokesta ja sitten Half-Lifeistakin kanssa. Joo, mutta niissähän piti niin kuin sitten paistaa noin niin kuin shadow mapit ja muut vastaavat, että tämmöiset, että niin kuin noi kentän varjot on kiinteät, niitä ei niin kuin joka ruudulla lasketa lennosta, että vaan on niin kuin kiinteät. Ja sitten se on myös se, että nyt kun puhutaan niin tämmöisestä niin pelistä, missä kolmessa ulottuvuudessa kulkee tuo liike, että niin et kentissä on niin pystysuuntaisuutta, niin sitten se niin käytännössä tarvii määritellä niin kuin myöskin sit niin boteille, niin kuin toisen siis möröille, että niin mistä Break voi kulkea ja tälleen. Kyllä me tiedän skriptaamiset niin kuin, ja nää. Joo, mutta sen takia Snapmappi puoltaa, koska sinne ei tarvii, koska ne on kaikki tehty niihin palikoihin niin valmiiksi, mikä tekee sen niin tosi easyksi ja nopeaksi. Joskin se vähentää mahdollisuuksia. Saanko sanoa sen, mikä mun kritiikki tuohon on? Että se rajoittuu tuohon, että se pitäisi olla silleen, että on hyvä juttu kyllä, että tehdään tuollainen niin kuin valmis paletti juttu, tolle, että tehdään näistä valmispaketeista juttuja. Mutta siinä pitäisi olla mahdollisuus myös laajentaa sitä tekemistä ihan omin käsin. Kyllä. Eikä vain silleen, että tämä kaikki on kiinni siitä, että mitä niin kuin paketteja pelintekijät itse on määrännyt sulle annettavaksi. Että siis tämä on hyvä juttu, että näillä pystyy tekemään paljon vaikka kaikkea mitä. Mutta sä et pysty tekemään yhtään sen enempää, koska se on rajoitettu se peli, niin kuin modityökalu. Ja. Kyllä itse asiassa aika jänniä juttuja se sinänsä tekee, että mitä mä oon tuossa niin kuin no, vähän kuikuulu. No, koska ihmiset, niin ihmiset on kuitenkin suhteellisen nerokkaita, kun ne rupeaa tekemään. On, kyllä. Mutta siis, joo, toki työkalu on rajallinen, mutta rajallisuudessa kumpuaa myös tietynlainen luovuus. Että et jos sulla annetaan niin kuin limitit, niin sä keksit tapoja kiertää niitä limittejä. Ja joo, sen nämä ihmiset on tehnyt. Ja joo, se on niin tosi vänkiä juttu, tavalla, mitä on tehnyt, mutta ne ei vaan tiettyä rajaa yli pysty ylittää sinne, niin kuin sen rajan läpi. Siis tiedät, joo, mitä tarkoitan? Joo, kyllä. Se on minun mielestä surullista, koska ensimmäinen Doomi, sille itse asiassa fanit teki modityökalut. Ja ne oli ihan helvetin toimivia työkaluja. Tässä kun niin tässä vaiheessa sanoa, että tämä on muuten peruspelin päävihollinen. Joo, me ei tarvi tuota tussuhirviötä vastaan niinku hirveästi puhua mitään, koska tää on ihan tylsä loppuvihollinen. Oni, niin, tää on muuten, mentiin ehkä niinku staristi iisillä. Me otin niinku perusmosureltaan niinku enemmän pataa kuin tolta. Joo, se on aika jännä homma tässä pelissä, että niinku tommoset, niinku raremoista ja tommoset, niin ne paukuttaa itse kovempaa kuin the mörö. Prime Evil! Ja vittu, se on raato ja me silti mätetään sitä. No, hei, double tappi, no, pitää varmistaa. Totta kai. Eikä mitään legua, niin haistakaa nyt jo vittu. Tätä varten, kun minä taistelin. Menkää nyt vittuun. Kyllä. Hei, se on peruspelin loppuanimaation paikka. Jos me nyt onnistutaan tehdä tässä seuraava, se lisärikin pätkä tähän niin, perään. Niin, se myös niin kuin mietin, että pitäisikö meidän niin kuin rykäistä samaan vahtiin, koska tää oli aika lyhyt. Niin kuin edelleenkin. Me niin varmaan vedettiin tää jossain niin kuin about kolmessa vartissa läpi. Tai puolesta, jos mä en niin seurannut. Joka tapauksessa seuraavana aktiin. Vedettiin me viimeksikin se seuraava akti, mutta me en muista siitäkään. Ei me vedetä kokonaan, koska se on aika pitkä itse asiassa. Joo. Mennään jonkun matkaan ja sitten voidaan niin kuin keskittyä johonkin toista. Ai, että on komeata grafiikka. Tää on taas silleen shiny. Shiny, niin. No, mut, toi on hienoa grafiikkaa. Joo. Tuossa itse asiassa, mä en tiedä, miten paljon sä katsoit näitä meidän lopuviimeisiä niin julkaistuja videoita tästä aiheesta. Että aina kun tulee välianimaatio, niin kun me mustaan parista aiheesta, nämä on ihan helvetin hienoja, ne on mennyt paljon aikaa, ja mä oon katkarissa, niin, että mä en osaa tehdä yhtä hienoja. Me oon niin kattanut ne kaikki kyllä. Niin. Ja nyt oikeastaan sen verran asia käsitelty, tää on hieno, tähän on mennyt paljon aikaa, ja mä oon katkarissa, mä en osaa tehdä yhtä hienoja. Takaisin Doomiin. Ei,
Et joo, et hei, niin anna nyt pieni hetki aikaa tälle musiikille ja tälle videolle. Niin se snapmapista. Niin tota... Vittu! Minä halusin nauttia! Tuo muuten näyttää tosta taivaalla silmät. Tos... Vähän. Niin. No, haista nyt mursu paska. Niin tota... Et mua itse ainakin kiinnostaa kovasti niinku sillä snapmapilla lähtee kikkaa ja kaikkia karttoja, mutta tota, tokihan mä oon niinku yhtä luova kuin lyijykynä. Et tota... mä en välttis niinku oikein osaa, mutta kyllä musta vähän tuntuu, että meidän pitäis kyllä jossain vaiheessa niinku... Tai hei, pitäisikö meidän ulkoistaa tää niinku kenttien hankinta meille, et niinku jengi ehdottais meille jotain hyviä koopia, snapmappikenttiä. Ehdottomasti, ja me tehdään niistä videoita. Joo! Olisiko tää mitään? Helvetin hyvä idea, siis tää on paras totta kai idea, se oli mikä hyvä... sulla on pitkään aikaa tullut. No, no siis totta kai tää oli hyvä idea, koska se oli mun idea. No mut siis, siihen nähden mies sanoinkin. No joo, mut hei, oikeesti. Semmosia kahden pelattavia snapmappikenttiä Doomiin. Get uuteen. It done. Niin, no koska toki uuteen. Koska miehen löytäisin niinku vaikka kuinka paljon pelattavaa siitä vanhasta Doomista, että... Joo. Ja niitä snapmappikenttiä, mitäs kautta mä oikeastaan otan Twitteri on varmaan ihan ok. Se, kun Twitter, snapmappi... Facebook, YouTube, mihin niitä kommentteja nyt voi näin laittaa sulle. Niin. Et yhteistyöt löytyy kanavalta. Mä en rupea niitä ääneen lukemaan, koska... Minua ei kiinnosta. No kun, hitto mä tykkään noista sossumedioista, mutta tota, oikeasti snapmappikenttiä voi laittaa mun suuntaan tulemaan, tai Honkaselle jotain kautta, keksikää. Tai kerro joku yhteys, joka... En minä halua niitä tietää, minä unohan ne. No niin. No kertokaa mulle sitten. Tää kanava on paras kanava, on niin kuin, mitä kautta niitä laittaa. On joo, että niin just tällaisia muutamia sääntöjä ehkä. Niin kuin, se, että yhdessä yksinkertaisuudessa snapmappikentän... Ole nyt hiljaa. Toki kooppi kahdelle pelaajalle, voi toki olla enemmälläkin, mutta mieluusti silleen, että se on suunniteltu kahdelle. Joko? Se koodi. Ja sitten kun sellainen lyhyt ytimikäs kuva, että mitä meitä odottaa siellä. Että tämmöset, että, niinku, että niinku en kerro yllätys, ja sitten siellä on vaan niinku lähinnä joku tämmöinen urpo-kommentti jossain kentällä. Ei ole mitään muuta kuin joku kommentti, että niinku, tee lisää superhottia tai muut vastaavaa. Ei näin. Hei, hei, sehän olisi muuten hienoa, että jos niinku ihmiset oikeasti tekis meille pelattavaa. No, tällaista on niinku hyvää pelattavaa. No, toi on ehkä korkea tilaus, mutta tota... Mut se ois hienoa. Joo. Mut joka tapauksessa, snapmappikenttiä meille. Ei tarvi olla omaa tekemiä, mutta hei, omaa tekemät on aina myöskin ihan ok. Laita meille tulemaan. Me arvostellaan niitä. Ne helvetin kyynisesti ja vihamielisesti. On. Jos kentät on huono ja sinulle vittuillaan. Mutta myös kiitetään. Joo, hyvistä kentistä kiitetään, huonoista vittuillaan. Ja kiitetään. Niin. Kiitti tästäkin paskasta. Niin, kiitti nyt tästäkin. Horadrim! Horadrim! Ei hitto. Olikohan se siinä hyllytetyssä Akti 4 pelailussa vai missä se oli, kun mä kerroin tästä? Eiku, olisi se Akti 3. Se on ihan oikees pelailussa, kun sä kerrot sitä Horadrimista. Joo joo, siitähän mietin, kun ton läpän heitin. Joo. Sulla on ääni murtunut myös, kun sä oot intisät kommentannut. Vittu, se on jollekin elämäni kohokohtia, ei pääse mihinkään. Mut nyt lähtee kyllä tässä videossa ihan uskomattoman hieno pahis. Kyllä. Verrattuna tähän niinku alkupeliin. Et niinku lisäri voi niinku tuoda oikeesti hyvää tyyliä. No, mut niinhän se toi Diablo 2:ssakin. Siitä en muista. Mulla on sanonut muistakuva, että Diablo 2 se lisari oli niin käytännössä ehdoton, että niin kuin, hetkinen! Muistaakseni, kun myös se huono pelailu tehtiin, myös skipattiin tää video, tai sit mie vaan en muista sitä ollenkaan. Et muista, kyllä me tää katsottiin. Sitten mie rupesin ihmetelemään, että minkä takia me ollaan yhtäkkiä jossain. Ei jotain sen suuntaan. Tässä on aikaa mennyt eteenpäin vaan. Hyvä, että mie muistan jotain. Ja toisin kuin mitä minä muistan siitä narkoterrorista. Vitun narkoterrori. Jokaisella pitäisi olla sellainen narkoterrorhetki. Toi on aika tyly, että kaveri puskee ton terän tuosta kaverin kylkiluiden alta ja nostaa sen ilmaan siitä. Vai?
Ja Tyrael ei edes kuole tähän, vaikka se on niin kuin ihminen tässä kohtaa maailmaa. Se repii sen sielun tolleen noin. Kyllä se mun mielestä merkitsi sen enkelin satukseen siinä kohtaa, kun se tippui taivaalta. Niin, mutta sillä on silti sielu. Niin, jaa. Ja, tai jotain elinvoimaa se imi tuolla terällään tuossa sanoin silleen, että näyttää sen silleen, että sä oot vaan kärpänen mulle. Itse asiassa... Onks mä... varmaan sulla joskus kerron tästä aiheesta, kun mä rupesin, niin mulla oli yhdessä vaiheessa niin todella tylsää töissä, ja josta jotain kautta tuli vastaan tää termi elintarvikeliike. Onks mä kertonut tätä pelailun aikana? En muista ainakaan, mutta tiedä se, että me on elintarvikealalla töissä. Niin. Ei, kun mun vaan tuli joskus sehän töissä, kun mulla on ihan helvetin tylsä ja mä siihen neppailin jotain koodia ja naputtelin, niin sitten jotain niin sivukorvalla kuulee, kun joku puhuu elintarvikeliikkeestä. Ja mä rupesin miettimään, että tarkoittaako se niin kuin aikuista seksitarvikeliikettä. Niin kuin elintarvike, näin. Että niin kuin padam-pap-padam-psh. Mutta sitten mä tuossa itse asiassa viime viikolla jonkun nettilinkin takia mä rupesin jonkun yrityksen nimeä ja osoitetta selvittämään. Mä eksyn yritysrekisteriin. Ja siellä sitten oli sen niin yrityksen liikealaksi mainittu elinkeinoharjoittaja. Mä rupesin miettimään, että onko tämä semmoinen prostituutu. Tapetaan nämä mököt ja pidetäänkö pieni paussi siinä. Tuossa on vähän matkan päässä kaupunki. Mennään sinne kaupunkiin. No näin tehkäämme. Se on se paskamainen juttu, kun on tyhmä ja juo olutta ja mie painan välilyöntiä, sori. Ja mun pitäis päästämään ne kaljatkin pois. Tiedätkö, mulla on ihan sama tilanne tässä päällä, mutta tehdään sellainen niin kuin speedrunni tonne kaupunkiin. Se on parin oven päässä, siellä ehkä 50 minuuttia. Hyvä jos sitäkään. Joo, ei välitetä näistä sen enempää. Joo, siis me siellä tapaan ne mökö, että mä menen kaupunkiin. Näin. Kyllä, mulla se puhuit, että sä et sano tosta ollenkaan, mutta mä jatkan niin ihan liikaakin. En kieltämättä. Siis juttuja sellaisesta epäonnistuneesta pelailuyrityksestä, jossa... Eräs nimeltä mainitsematon Honkanen oli vähän liian huonossa kunnossa. Joo, ja mä voisin ehkä jatkaa tuossa sen verran, että kyseinen kaveri oli niinku väärässä niinku aika pitkiäkin aikaa ja pelailussa hiilen ja että hän ei jaksa puhua. Että niinku pidin näille seuraa ja sitten paras oli mun mielestä kyllä tää, että tapainen mörö, että mä lähden kaupunkiin. Siis olisi sellainen niinku ruuta tänne mörkä. Auta. Mutta ettei tämä mene ihan täysin yksipuoliseksi vittuiluksi, niin silloin kun meistä narkoterroria nauhoitettiin, niin sitä videota kattelin kyllä sitä, että mä olin niin kovasti uudistut tuosta Aliens Colonial Marinesista niin ihan mielettömästi ja kaikkea, että meidän pitäisi sitä pelata jotain, että se on paras peli koskaan ja muut tällaista. No ei nyt ehkä ihan näin paras peli. Eihän se todellakaan mikään paras peli no, ole. No se sanoit siitä vitun narkoterroristakin, että tää on ihan paras peli ikinä. No en nyt sano sitä paras, mutta ei se nyt ehkä ole ihan niin huono, mitä mä annetaan ymmärtää. Mutta se on, niinku on, niin se on vaan niin keskinkertainen, että se ei olisi niinku huonolla tavalla. Tai niinku niin huono, että se olisi hauska. Se on siis se narkoterrorist pitäisi tietää. Jos se olisi koskaan päätynyt nettiin, niin se olisi mennyt siitä, että... 20% siitä pelailusta mie vaan haukuu sitä peliä ja Maliks vetää vaan silleen, että vittu tää on kivaa. No siis se on tyhmällä tavalla, mä muistan edelleenkin, että se, ja kyllä mä sen yhdessä vaiheessa kokeilin niinku uudestaankin ihan selvinpäin. Että niinku, kyllä se on niinku ihan hauska action, mutta kun se ei niinku, okei, mä myönnän sen, että se ei niinku muutu mihinkään ekan 5 minuutin jälkeen. Että se on koko ajan sitä niin kuin aivan sitä täysin samaa, että niin kuin se ympäristön muodollakaan ei ole siinä kohtaa niin kuin mitään ei. Merkitystä. Mutta siis se on sellainen niin kuin aika geneerinen twin stick shooteri. Ja siis painosanalla geneerinen, että siinä ei niin kuin mitään omaa. Niin. Ei ole mitään, mitä ei olisi nähty jo 80-luvulla käytännössä.
Niin, no oikeastaan, eikö sellainen Commodorellakin ollut joku tämmönen twin stick shooter, mikä käytti kahta joystickia, toisella ohjata ahmaa ja toisella ammut eri suuntiin? Sitten se niin pitkälle en osaa sanoa, mutta... Mun mielestä oli joku robot jotain. Robotron. Se joo, taisi olla. Arcade-peli kyllä. Ja se on muun muassa Commodorelle kanssa. No onhan se niin kotikoneille tehty. Kyllä, mutta se on, mutta pelattu, se pelattu yhdellä ohjaimella. Mulla on sellainen käsitys, että se käytti kahtakin. Että oli niinku mahdollista, että kulkee ja ampuu eri suuntiin. Joo, luultavasti. Koska se peruspelihän siinä oli just silleen kahden ohjaimen käyttö, mutta se on tehty kotikoneelle niin, että se käyttää yhtä. Hitto kun hikottaa. Hitto kun pissattaa. Sekin. Tyrael, puhu sun paskas nyt äkkiä vittuun. Tää aloitettiin jo jaksossa 3 tää ohittaminen. Mä ihmetelinkin tässä, et miten me ollaan niinku pystytty olemaan niinku... Aika silloin tää chattia mä en edes huomannu. No mene sinä kasadiiva vittu pois! Ehkä se on Manuel. Read the fucking Manuel! Eikö mä mietin sitä paskakasaa? Sun pitää selittää toi kyllä nyt katsojille. Joo, ei, tosiaan yhdessä vaiheessa joku linkkasi mua tämmöseen Facebook-profiilin. Se on joku eteläamerikkalainen kaveri. Kaverin nimi oli Manuel Paskakasa. Toki sen oli CT ja G tässä. Paskakasa! Tai jotain tällaista. Paska pelaala! Siis tää huvitti minun niin suunnattomasti, että mun oli pakko linkkaa se Honkasellekin. Mutta nyt pyydän, että ei mennä etsimään kyseistä kaveria tai varsinkaan lähettämään sille viestiä, että röhöhösut on mainittu jossain suomalaisessa videossa. Älkää tehkö niin, ei sitä kaveria ihan oikeasti kiinnosta. Tai ehkä kiinnostaa ja silti, mut meitä ei kiinnosta. Niin, mutta siis mä oon ihan kanssa vakuuttunut siihen, että munkin oikein nimi saattaa olla jotain niin kuin tosi röyhkeätä jollain toisella kielellä. Näitähän sattuu. Vittu toi lätinä! Minun kusettaa niin paljon! Mut kato, kaupunki auki. Nyt voidaan käydä heristämässä keppiä. Tähän näin pieni paussi. Kiitos ja anteeksi.